Opetus- ja kulttuuriministeriön tuoreessa sivistyskatsauksessa todetaan, että syyt oppimistulosten laskuun Suomessa ovat suureksi osaksi tuntemattomia. Ovatko ne tuntemattomia myös teille? No kyllä me joitain syitä tiedetään, tai tiedetään, mitä on tapahtunut Suomessa tämän kuluneen 15-20 vuoden aikana. Tiedetään, että lukeminen on vähentynyt, että lukemisen asenteet ovat muuttuneet. Me tiedetään, että heikosti pärjäävien oppilaiden osuus suomalaisissa kouluissa on noussut. Ja tiedämme myöskin, että oppilaiden perhetausta vaikuttaa aiempaa enemmän. Eli 15-20 vuoden aikana, oletan, että viittaatte siihen, että viimeisen 4 vuoden aikana virheitä ei ole tehty tässä asiassa. No itse olen erittäin ylpeä siitä koulutuspolitiikassa, mitä tällä hallituskaudella on tehty. Melkein 10 vuotta ennen tätä hallituskautta on vähennetty ja leikattu koulutuksen resursseja Suomessa samanaikaisesti, kun meidän oppimistulokset ovat laskeneet ja oppimiserot ovat kasvaneet. Mutta miksi koulut eivät sitten pysty tasoittamaan lasten perhetaustasta tai kieliongelmista johtuvia eroja enää? Joku muutos kai siinä on tapahtunut? No mä sanoisin, että se suurin muutos, totta kai niin kuin muutos on tapahtunut yhteiskunnassa. Oppilaiden tuen tarve on kasvanut ja jos me samanaikaisesti ennen tätä hallituskautta on tehty sellaista koulutuspolitiikkaa Suomessa, jolla me ollaan viety resursseja ja työkaluilta kouluilta sen sijaan, että me oltaisiin lisätty niitä, niin emme voi myöskään olettaa tai odottaa, että opettajat pystyvät ihmettekoihin, jos eivät päättäjät Suomessa ole valmiita tukemaan heitä siinä työssä. Ja se on juuri sitä, se on se arvovalinta, mikä tämä hallitus on tehnyt. Tällä hallituskaudella me olemme vahvistaneet koulutuksen resursseja kaikilla koulutusasteilla juuri siksi, että me pystyisimme puuttumaan tähän kehitykseen. Monet katsovat, että ongelmat johtuvat osittain siitä tavasta, millä nykyään opetetaan. Lapset addiktoituvat varhain kännyköihinsä ja ainakin kriitikkojen mukaan nykyinen koulu korostaa liiaksi heidän niin kuin itseohjautuvuuttaan. Ottaisiko asia jonkinlainen opettaja-auktoriteetin kunnianpalautus tai digilaitteiden vähentäminen luokista tai tällaiset metodit? Mä uskon kyllä, että meidän vapaa-ajan käyttäytymistapojen muutokset ovat vaikuttaneet kouluihin. Totta kai niin kuin monet asiat vaikuttaa. Mutta pitää myöskin muistaa, että on ero siinä, puhutaanko me digitaalisista oppimisympäristöissä kouluissa osana opetusta vai sitä, mitä lapset tekee vapaa-ajallaan. Ja vapaa-ajallaan varmasti tämä ajan käytön tapojen muutos on vaikuttanut siihen, että esimerkiksi luetaan vähemmän kuin aikaisemmin. Vanhemmat eivät välttämättä lue ääneen lapsille yhtä paljon kuin aikaisemmin. Mutta samanaikaisesti on syytä painottaa sitä, että jostain yhdestä opetussuunnitelmasta esimerkiksi tämä muutos ei johdu Suomessa. Meillä on ollut useita eri opetussuunnitelmia käytössä peruskoulussa sinä aikana, kun oppimistulokset ovat heikentyneet. Niin tässähän puhutaan eli itse kääntäisin sävyyn. Kyllä ennen kaikkea katsetta niihin resursseihin. Tässä puhutaan kriittisen sävyyn vuonna 2016 voimaan tulleesta opetussuunnitelmasta ja ilmiöoppimisesta, ajatuksesta, että useiden oppijoiden opiskelua tehdään jonkin ilmiön avulla ja oppilaat ovat itse ohjautuvia. Onko sitten osoitettavissa, että tuosta ilmiöoppimisesta on ollut jotakin hyötyä? Mä painotan vielä sitä, että tämä muutos on siis alkanut jo 2000-luvun alussa. Mutta tässä puhutaan hankehumpasta, niin kuin kriitikot sanovat. Mutta jos me puhutaan ilmiöoppimisesta, niin mä vierailin esimerkiksi Eurajoella koulussa eilen, jossa niillä oli ilmiöoppimista, mitä käytännössä tarkoitti sitä, että niillä oli vesipäivä. Siellä oli paikallisesta luonnonsuojeluyhdistyksestä toimijoita paikalla, jotka kävivät läpi Eurajoen tilannetta, siis niiden paikallisen vesistöjen tilannetta yhteistyössä oppilaiden kanssa. Tällaista toimintaa on kouluissa aina ollut. Nyt siihen on viitattu sanalla ilmiöoppiminen ja ilmeisesti jotkut sitten ajattelee, että tämä on niin kuin hyvin ongelmallinen piirre kouluissa. Itse ajattelen, että on ihan viisasta, että asioita kuten paikallisvesistöjen kunto tai ilmastonmuutos selvä juttu, hienoja voidaan esimerkkejä käsitellä ikään kuin riittää eri siitä, mutta siis tämä on selvä ilmiöoppimista inkluusiolla tai itseohjautuvalla opetustavalla ei ole mitään tekemistä nykyisten ongelmien kanssa koululuokissa. Nyt siis toimittaja sekoittaa paljon eri käsitteitä no niin yhteen. Itseohjautuvuuden osalta on tärkeää painottaa sitä, että kyse on taidosta, mitä pitää saada oppia. Ei missään nimessä kouluissa voi olla niin, että oppilaat jätetään yksin sen oman oppimisensa kanssa, vaan kyse on siis oppimaan oppimisen taidoista, mitä pitää opettaja opettaa ja mitä oppilaat pitää saada harjoittaa. Jos me puhumme inkluusiosta, niin siellä on korjaamisen tarvetta. Vasemmistoliiton kärkitavoitteita näissä vaaleissa on se, että ensi kaudella tehtäisiin kunnollisella rahoituksella
meidän oppimisen tuen järjestelmän kokonaisuudistus. Ja nyt siinä on ollut ongelmia johtuen siitä, että ei ole ollut rahoitusta riittävästi esimerkiksi pienryhmäopetukseen. Ja te aiotte laittaa sen 0,5 miljardia lisää nyt sinne kouluihin, mutta puhutaan sitä kautta taloudesta. Teillä ohjelmassa lukee, että taantumassa ei ole järkevää leikata, sillä siten vain syvennetään taantumaa. En muista kyllä, että Vasemmistoliitto olisi missään muussakaan suhdanteessa leikkauksia ehdottanut. Pitää muistaa, että sopeutustoimet ei ole vain leikkauksia. Mutta puhutaan leikkauksista, niin kuin tuossa lauseessa sopeuttaa taloutta voi tehdä myöskin tulopuolella esimerkiksi veronkorotusten kautta. Ja meidän linja on ollut se, että silloin kun taloudessa on nousukausi, silloin on viisasta sopeuttaa. Ja silloin me olemme yleensä kyllä suosineet veronkorotuksia leikkausten edelle johtuen siitä, että aina kun leikataan julkisista menoista, niin ne päätökset osuvat todennäköisemmin ihmisiin, jotka ovat riippuvaisia joko julkisista palveluista tai tulonsiirroista. Mutta te esitätte nämä leikkausten vastustamiset ikään kuin viisana suhdannepolitiikkana. Se on teidän, viisasta suhdannepolitiikka. Mutta kun se on teidän puolueenne ideologinen perusasento suhdanteessa kuin suhdanteessa. Ei, tämä ei pidä paikkaansa. Me olemme valmiita sopeuttamaan taloutta noususuhdanteessa. Me olemme myöskin valmiita sopeuttamaan taloutta ensi vaalikaudella, vaikka nyt ennustetaan taantumaa. Se isoin ero on siinä, miten taloutta sopeutetaan. Miksi sitten veronalennukset sopisivat, kun taantuma uhkaa? Anteeksi, veronkiristykset. Veronkiristykset, niin kuin mä totesin äsken, niin tässä tilanteessa me olemme valmiita sopeuttamaan taloutta. Me olemme sanoneet, että 3 miljardia on sellainen summa, mikä me peritään realistisena ensi hallituskaudelle. Juurikin siitä syystä, että jos katsotaan kasvuennusteita tällä hetkellä, niin ne eivät näytä järin hyviltä Suomen tai Euroopan kannalta. Jos sellaisessa tilanteessa lähdetään tekemään 6 miljardin edestä sopeutustoimia, niin kuin tässä monet puolueet esittää, niin silloin on olemassa todellinen riski sille, että me aiheutetaan enemmän haittaa kuin hyötyä niillä päätöksillä. Jos sitten ne leikkaukset kohdistuu kokonaiskysyntään, ihmisten ostovoimaan, tai että niillä syödään tulevaisuuden kasvun eväitä esimerkiksi leikkaamalla koulutuksesta tai sote-palvelusta. Mutta kuitenkin tähän suhdannetilanteeseen, jossa se taantuma uhkaa, niin teidän mielestänne istuu hyvin 2,5 miljardin euron veronkiristykset, jotka kohdistuvat yrityksiin ja varakkaisiin henkilöihin. Kyllä. Niin kuin mä totesin tässä, se ei haittaa talouskasvua yhtään millään tavalla. Meidän sopeutustavoite on siis pienempi kuin näiden muiden. Kyllä. Ja se syy, minkä takia me ollaan lähdetty tästä 3 miljardista johtuen juurikin tästä taantuman uhasta. Kun sitten katsoo, minkälaisia verouudistuksia me ollaan esitetty, niin me ollaan itse asiassa pyritty välttämään sellaisia päätöksiä, joilla esimerkiksi kiristettäisiin työn verotusta tai niin kuin isoja päätöksiä, joilla kiristettäisiin suoraan yrittämisen verotusta. Eli enimmäkseen ne verouudistukset, mitä me esitetään, on sellaisia, jotka kohdistuu suuriin omaisuuksiin, varallisuuteen ja pääomatuloihin. Niin teillä on muun muassa siitä syystä, että ne arvioidaan olevan vähemmän haitallisia. Pääomatulojen progressiiviseksi muuttaminen, listaamattomien yritysten osinkoverojen kiristys, yleisen yritysverotuksen kiristys 2 prosenttiyksiköllä, miljonäärivero, verovälttelyn kitkeminen, kikyn sosiaalimaksut työnantajan kontolle. Kyllä tässä yritysverotus minun lukutaidon mukaan kiristyisi, tai ainakin omistamisen verotus, eikö omistajilla yrittäjillä ole keskeinen osa siinä arvonlisän ja työpaikkojen lisäämisessä tässä maailmassa kuitenkin? Totta kai yrityksetkin on tärkeitä, mutta silloin kun me puhutaan varallisuudesta, niin kuin esimerkiksi tämä miljonäärivero, joka kohdistuisi yli 1 000 000 omia omaisuuksiin, siis varallisuuteen suoraan, tai jos me puhumme pääomaverotuksesta, joka siis on tuloverotusta, niin silloin on myöskin kyse siitä, miten turvataan oikeudenmukainen tulonjako yhteiskunnassa. Minusta on käsittämätöntä, että näissä vaaleissa niin monet puolueet on valmiita leikkaamaan yhteiskunnan kaikkein köyhimmiltä, kun samanaikaisesti tällä hetkellä pörssiyritykset Suomessa tekevät ennätyksellisiä osinkoja. Tämän kaltaisilla verouudistuksilla meidän on mahdollista myöskin osallistaa yhteiskunnan kaikkein varakkaimmat ja kaikkein hyvätuloisimmat talouden kuntoon laittamiseen. Sen sijaan, että se lasku aina pistetään pienituloisten tai meidän julkisten palvelun työntekijöiden hoidettavaksi. Teidän mukainen kokonaisveroastetta voi siis nostaa nykyisestä. Tällä hetkellä valtiovarainministeriö arvioi, että ellei uusia veropäätöksiä tehdään, niin kokonaisveroaste tulee laskemaan seuraavalla vaalikaudella. Ja sehän ei käy laatuun, vaan se pitää verottaa pois. Itse pitäisin aika ongelmallisena ikääntyvässä maassa, jos me nyt annetaan kokonaisveroasteen laskea. Se totta kai myöskin lisää valtiontalouden epätasapainoa. Se vaikeuttaa myöskin meidän hyvinvointipalveluiden, koulutuksen, vanhustenhuollon rahoitusta. Ja tämä tarkoittaa siis sitä, että vaikka me tekisimme uusia veropäätöksiä ensi kaudella, niin kokonaisveroaste Suomessa ei välttämättä nouse,
Toki niin kuin riippuen siitä, että paljon niitä veropäätöksiä tehdään. Mutta varaa ikään kuin uusille veropäätöksille on kyllä. Ja valtiovarainministeriö muun muassa on itse myöskin esittänyt sitä, että pitää tehdä myöskin veropäätöksiä, muun muassa tämä listaamattomien yritysten osinkoverotuksen uudistaminen. Teidän ohjelmassa todetaan suoraan, että on todennäköistä, että kokonaisveroasteen tulee Suomessa nousta tulevaisuudessa. Mikä olisi sopiva taso nyt sitten? Me itse asiassa todetaan meidän vaaliohjelmassa, että meillä ei ole välttämättä tavoitteena kokonaisveroasteen nostaminen. Vaan ollaan todettu siinä, että että kokonaisveroasteen tulee Suomessa tulevaisuudessa keskimäärin nousta julkistalouden rahoitusaseman vahvistamiseksi. Niin, jos puhutaan pitkästä aikavälistä. Jos puhutaan ensi vaalikaudesta, niin siinä itse asiassa lukee, että vaikka uusia veropäätöksiä tehdään, niin kokonaisveroaste ei välttämättä nouse. Toki on niin, että myöskin kokonaisveroaste on niin kuin suhdanneherkkä mittari, mutta että meidän niin kuin tavoite ei ole se, että Suomessa pitäisi verottaa mahdollisimman paljon, vaan meidän tavoite on se, että me turvataan hyvinvointipalveluiden ja sosiaaliturvan riittävä rahoitus ja että me huolehditaan tämän yhteiskunnan tulonjaon oikeudenmukaisuudesta. No mihin mennessä tämä julkinen talous pitäisi tasapainottaa? Tai kysytään niitä, onko tämä nykyinen velkataso mikään suuri ongelma Suomessa? Mun mielestä Suomen talouden keskeisin haaste ja ongelma liittyy väestörakenteen muutokseen. Selvä, mutta onko tämä velka mikään suuri ongelma tällä hetkellä, 72%? Riippuu siitä, miten talous kehittyy seuraavan kauden aikana. Siis jos kasvu on heikko ja työllisyys sakkaa, niin silloin velkaantuminen on ehdottomasti ongelma. Jos me katsotaan meidän nykyistä tämänhetkistä velkatasoa, tällä hetkellä Suomi on edelleen esimerkiksi Euroopan keskiarvon tuntumassa, eli emme niin kuin millään tavalla olen nyt niin kuin Ö-kategoriassa tai huonompien maiden joukossa, vaan aika lailla siinä keskikastissa. Valtionvelan korkomenot nousevat tänä vuonna yli 2,5 miljardiin. Siihen taitaisi mennä teidän koko veronkiristysten tuotto. Niin, tämä on se syy, minkä takia mekin olemme lähteneet siitä, että valtion taloutta pitää tasapainottaa seuraavalla vaalikaudella. Mutta se ehkä pääviesti, mikä meillä on ollut ja huoli, mikä mulla on ollut se, että pitää myöskin edelleen muistaa, että työllisyys on kaikista tärkein asia, kun me puhumme valtion talouden tasapainosta. Työllisyysaste määrittää aina eniten sen, mikä on menojen kehitys, mikä on tulojen kehitys. Kun työllisyysaste on hyvä, tulot kasvaa, menot vähenee. Ja siksi näen tietyn riskin myöskin siinä, kun nyt puhutaan vaan sopeutuksesta, että toistuu se sama tilanne, mikä me nähtiin 2010-luvulla Suomessa. 2011-2015 sopeutettiin 6 miljardia, seuraavalla vaalikaudella 4. Kahden vaalikauden aikana yhteensä 10 miljardia. Siitä huolimatta ei tehty ylijäämästä budjettia kertaakaan, ei päästy muiden Pohjoismaiden tahtiin kiinni, vaan argumentti päinvastoin se ero kasvaa. Te ette saaneet haluamianne verouudistuksia edes tässä vasemmistovetoisessa hallituksessa läpi. RKP-keskusta niitä vastustivat. Onko näköpiirissä hallituspohjaa, joka tähän veropolitiikkaan suostuu? Se liittyy aina siitä, minkälaisia hallitusneuvotteluja käydään, toki. Mutta mä pitäisin kyllä varsin outona, jos Suomeen tulisi hallitus, joka päättäisi kokonaan jättää tulopuolen ulkopuolelle, kun me puhutaan valtion talouden tasapainottamisesta. Koska jos noita veronkiristyksiä ei tehdä, niin teidän menolisäyksiäkään ei voi tehdä. Kuin menot, kun me puhumme valtion talouden tasapainosta. Eikö niin, jos veronkiristyksiä ei haluamallaan tavalla tehdä, niin noita menolisäyksiäkään ei ole varaa tehdä. Niin, jos tulisi hallitus, joka siis kategorisesti rajaisi tulopuolen ulos, mihin en itse usko, niin silloin se totta kai myöskin vaikuttaa siihen, että mikä sen hallituksen liikkumavara on siellä menopuolella. Puhutaan hetken. Suomen kannalta olisi erittäin haitallista, jos seuraava hallitus ei ole valmis esimerkiksi jatkamaan panostuksia koulutukseen ja osaamistason nostoon. Mennään seuraavaan aiheeseen. Puhutaan turvallisuuspolitiikasta hetken. Te olette kertoneet, että ydinaseeton Suomi on kynnyskysymys. Vasemmistoliitolla onko näkyvissä joku uhkakuva siitä, että joku tänne ydinaseita olisi tuomassa tai joku puolue olisi tällaista liputtamassa? Mun tietääkseni tällä hetkellä ei. Ja meillähän on voimassa oleva lainsäädäntöä tällä hetkellä, joka kieltää ydinaseiden tuonnin Suomeen. Kyllä. Meillä tämä on kuitenkin erittäin tärkeä kysymys, ja koska muissa puolueissa ei ole ollut halukkuutta hirveästi käydä keskustelua siitä, minkälaisena ne näkee niin kuin Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikan tulevaisuudessa ja Suomen Naton jäsenenä. Niin me haluamme ainakin omalta osaltamme tuoda esille se, mikä on meille tärkeää. Naton logiikka kai kuitenkin perustuu ydinaseuhkaan. Miksi Suomen pitäisi toivottaa sen tarjoama suoja tervetulleeksi, mutta todeta samalla, että meidän riesoiksemme niitä aseita ei tänne haluta? Me toivomme, että Naton jäsenyydestä huolimatta Suomi olisi toimija kansainvälisillä areenoilla, joka puhuisi kansainvälisen oikeuden ja ihmisoikeuksien puolesta, mutta myöskin ydinaseriisunnan puolesta myös jatkossa. Tämä nykyinen
nykyinen maailmanpoliittinen tilanne, asevarustelu, se, että puhutaan myöskin ydinsodan uhkasta, ne on uhkia koko ihmiskunnalle. Tasavallan presidentti vahvisti Nato-lait tänään. Minkälainen haava vasemmistoliitto jää siitä, että Suomi liittyy NATOon? Mä koen itse, että ei ole jäänyt minkäänlaista, koska me tehtiin se ratkaisu. Teidän ryhmä jakaantui ja osa äänesti vastaan loppuun saakka. On myöskin mahdollista olla rakentavasti eri mieltä puolueen sisällä. Ja me tehtiin se linjaratkaisu, kun toi kevät alkoi tämän hyökkäyssodan alkamisen jälkeen. Me luotiin tilaa keskustelulle puolueen sisällä. Ja me päädyttiin myöskin sellaiseen ratkaisuun eduskuntaryhmässä, että jokainen kansanedustaja sai itse äänestää oman näkemyksensä ja oman omatuntonsa mukaisesti. Kyllä vaan. Ja mun kokemus on se, että se oli oikea ratkaisu, koska se antoi myöskin tilaa ihmisille tuoda niitä omia argumentteja esille kysymyksessä, joka kuitenkin on erittäin iso linjamuutos Suomelle ulko- ja turvallisuuspolitiikassa. Puolueestanne on myös esitetty, että Suomi on uussuomettunut, taipunut liiaksi Turkin vaatimuksiin tämän prosessin yhteydessä. Ajatteletteko itsekin niin? Mä ajattelin, että oli iso virhe Natolta luoda tämä neuvotteluasetelma, jossa oli Turkki, Suomi ja Ruotsi. Sellaista ei olisi pitänyt alkuunkaan luoda, koska tämähän on kyse. Mutta onko Suomi kysymys siitä, moraalittomasti tässä? Sanotaan, mun mielestä oli enemmän Naton ongelma kuin Suomen, koska mitä vaihtoehtoja Suomella ja Ruotsilla siinä olisi ollut. Ongelma on enemmänkin Naton päässä, eli ei voi olla niin, että on eri jäsenyyskriteereitä eri maille. Suomi ja Ruotsi täyttää Naton jäsenyyskriteerit kirkkaammin kuin monet Nato-jäsenmaat. Ja minusta ei ollut viisasta laittaa sitten Suomen ja Ruotsin tämmöiseen omaan neuvotteluprosessiin Erdoganin kaltaisen johtajan kanssa. Veronika Honkasalo, riveistänne on puhunut uussuomettumisesta. Onko se liioittelua? Tulevaisuus tulee näyttämään. Minusta tämä on täysin kiinni siitä, minkälaista politiikkaa me itse Suomessa päättäjinä tulemme tekemään tulevien vuosien aikana. Me tulemme ainakin Vasemmistoliitossa tekemään töitä sen eteen, että Suomen ulkopolitiikka olisi ihmisoikeusperustaista myöskin jatkossa. Ja että Suomessa uskalletaan kritisoida ihmisoikeusloukkauksia riippumatta siitä, missä maassa ne tapahtuu. Vasemmistoliitto oli yksi niitä toimijoita, jotka nosti esille Venäjän ihmisoikeusongelmat kauan ennen kuin muut puolueet olivat heränneet siihen. Selvä. Spekuloidaan lopuksi teidänkin kanssanne. Tulevalla hallituspohjalla Vasemmistoliitto on omien sanojensa mukaan ollut hallituksessa, tässä hallituksessa mukana kääntämässä Suomen suunnan pois porvarihallitusten tuhoisasta leikkauspolitiikasta. Missä roolissa te haluatte olla seuraavassa hallituksessa? Me haluamme ehdottomasti jatkaa tätä työtä seuraavassa hallituskokoonpanossa ja Vasemmistoliitto tekee nyt kovasti työtä myöskin sen eteen, että voidaan jatkaa hallituksessa. Olisiko Suomelle eduksi, että nykyinen hallituspohja jatkaisi? Minä jatkaisin mielelläni tällä nykyisellä hallituspohjalla. Kuinka suuri pettymys teille on se, että keskusta sanoo, että tämä ei tule tapahtumaan? En ole niin yllättynyt siitä, että keskusta vaalien alla näin puhuu, mutta olemme myöskin tämän hallituskauden aikana huomannut, että joskus keskustan mieli saattaa muuttua. Sanna Marinin johtama SDP taitaa ehdottaa noita suoria leikkauksia vielä vähemmän kuin Vasemmistoliitto. Onko Vasemmistoliiton äänestämisessä mieltä, jos demarit ovat talouspolitiikassa yhtä vasemmalle ja paljon ratkaisevampi puolue hallituspohjan kannalta? Mun mielestä se on hienoa, jos demarit on tullut Vasemmistoliiton linjoille talouspolitiikassa. Se antaa enemmän mahdollisuuksia myöskin meille viedä näitä tavoitteita eteenpäin. Se, mikä erottaa Vasemmistoliiton ja demarit, on kuitenkin se, että meidän punavihreä väri säilyy myöskin vaalien välillä. Meillä on paljon heitä kunnianhimoisempi linja ilmasto- ja ympäristöpolitiikassa. Ja esimerkiksi työmarkkinapolitiikassa nämä kikymaksut, joiden palauttamisen puolesta demarit nyt myöskin kampanjoi vaaleissa, niin silloin kun tästä asiasta päätettiin eduskunnassa viime kaudella, oli vain yksi puolue, joka äänesti näitä maksusiirtoja vastaan, ja se oli Vasemmistoliitto. Teitä erottaa SDP:stä myös se, että ainoastaan SDP:llä on realistiset mahdollisuudet tulla pääministeripuolueeksi ja vaikuttaa hallituspohjaan merkittävällä tavalla. Eikö tämä vasemmistolaisittain ajattelevan äänestäjän päässä voisi kääntyä tarpeeksi äänestää teidän sijainne SDP:tä? Suomessa ei ole kaksipuoluejärjestelmää. Täällä ei käydä pääministerivaalit, vaan täällä käydään eduskuntavaalit. Suurin puolue ei voi yksin muodostaa hallitusta, vaan suurin puolue tarvitsee siihen mukaan myöskin hyvän vaalituloksen tehneitä kumppaneita. Hyvä tulos Vasemmistoliitolle näissä vaaleissa tukee myöskin demareita. Kiitos haastattelusta. Kiitos.